Moikka vaan kaikille. Ja ihan ensimmäiseksi kiitos kahdesta tilaajasta. Se on meillä tosi huikeeta. Huikea määrä. Huikea määrä. Vaikka kaksi, niin se ei ehkä... siis on moni ihmisiä, joilla on paljon enemmän. Mutta meille kaksi tilaajaa, kaksikin tilaajaa, niin se on tosi paljon. Mutta nyt ollaan lähdössä tänne Espooseen taas treeneihin. Me ollaan täällä bussissa. Nyt Onni ei ole paikalla, se ei ole tullut vielä. Mä en tiedä, missä se on. Laikatkaa meidän kaikista videoista. Joo, ja sit muistakaa nyt, jos ette ole vielä tilannut, niin ne, jotka ei ole tilannut, niin käykää, muistakaa käydä tilaamassa. Ja me pidetään, sit kun meillä on 10 tilaajaa, niin me tehdään 10 tilaajaspessu. Mä en tiedä, mitä siihen tulee, mutta käykää tilaamassa, niin tulee se 10 tilaajaspessu mahdollisimman nopeasti. Moikka! Moikka!